morjesta ukkeli. Kato, terve mies. Mitä teillä arvot oikein? Mietin vaan, että pitäisikö aakastaa tää tölkki vai ei. No mikä sen erityistä nyt oikein? On se aina välistä. No ei me arvomistakin kuitenkin juo sen lopulta. No niinpä onkin. Ei sulla mulle olisi yhtä heittää. Tää on kyllä viimeinen, että ei pysty. No mitäs tuolla Mikossa lähtee pyörähtämään? No totta helvetissä. No niin. Olisiko muuta sen porotarina? No en kyllä muista. No eikö se mennyt silleen, että sanomassa oltiin. Joku kaatoi hirmulasti viinaa sen kiukkuun ja älyttömät huurut nousi silleen. No Alajoilla. Se saattaa olla, että oltiin kyllä kännissä kun käytiin. Kuka sitten? Olitko sinä? Sinäkin sä olit sinne. No, minähän se sammui sinne järven jäälle vielä. Niin sammui sinne järven jäälle. Oli muuten 1000 paska herätys, kun poro söi partaa. Poro söi partaa. Etkö muista? No niinpä olikin. No kai ihan parta kasvana sen jälkeen. No onneksi ei nyt vielä rintakarotissa. No onneksi ne kasvoi vahvasti. Eikä lähde pubissa käymään. Totta helvetissä. Since you left this place, you know well, my friends are fighting and then I wasn't horizon again, and now I start to think that I've lost my mind as we find ourselves here one last time. Euro 20, 40, 50, euro 70. Mitäs se iso olut maksaa? 3 euroa. Että mitä me tehdään? Totta puolet. Ei ne varmaan myy puolikkaana olutta. No pieni olut. Se on, mitä se maksaa? 2,20. 50 senttiä. Tuu mulla ei penniäkään oikein. No olihan sulla eilen. No eilen oli eilen, mutta... Siinä on. Tasarahaa. Mitä tähän löytyy? Raameen. Hyvä. Pieni olut. Hei, ota mulle kanssa samanlainen. Ei jumalisti jätkä, hei tuli minun siskoa. Tiedän. Ja ei tuommoista tehdä, että se on kirjoittamaton laki. Minkä minä sille maan, kun siskoskin enää sylissä koko illan ja... Minä olin aika humalassa. Haukut sen mun siskoa lutkaks hää? Ei se siitäkin, no sehän sattuu silloin tälle. Vittu meidän vei korville se on kyllä kohta. Ei. Enää nyt käytetään sen tän korvitsuun. Miten ois? Lähet nää pupissa käymään. Minä tarjoan. Mutta lähetän käymään pupissa, mutta pelkästään sen takia kun me on niin oluen perhe. Ei se ollut edes mikään hyvää panaa. Voi vitu jätkää. No kukaan se mukaan? No yksi muija baarissa takaisin. Sulla ei ikinä mitään kiisperiä oo. Milloin mukaan? No viimeis kun oltiin kapakassaa. Sinä olet minun kanssa silloin. No jätkä kävin kusemassa. Ja sillä välin mukaan iskit jonkun. Lorottelit niin pitkään. Lähette sinne baariin. Ei soita kuitenkaan. Se soittaa kohta, soittaa kohta. No niinhän se on äsken niin. Se soittaa kohta. Pyyti minun numeron, kyllä se soittaa kohta. Eikä pyytänyt, sinä annoit sen numeros kuitenkin itse. Soittaa ihan justisan. No mitäs sitten vaikka soittassi? Mette naimisiin, lapsia, kartanovolvo. Mitä vielä? Mustikoira. Koirasta tullut jekku. Ja vitut! Lähetät sinne puppiin. Lupa soittaa. Vittu ei kevät, sanoit 2 tuntia sittenkin. Pyyti minun numeron, kyllä se soittaa. Eikä oo pyytänyt! Lähetä! Juoti aika! Loja, nyt lähtee baariin, eikä sitä enää! Lupa soittaa mulle. Ei kiinnosta, nyt soittaa takaisin! Halo! Kuuliko? Et lähetä, jano!
Pupi. Nyt lähettiin. Ei helvetti sitä herätystä, kun poro syö partaa. Vittu kun ei pystynyt katsomaan. Ei oo sen jälkeen parta kasvanut ennen. No onneksi sen on rintakerrat. No onneksi nyt selkäkerrat kasvanut. Helvetti.